tulipa siinä sitten niin syötyä sitä leipää, ettei nyt jaksettukaan tehdä niitä, mitä piti tehdä niitä, vai mitä? Niinpä. Ruokasessioita, että huomenna tehdään se ehkä. Me tehdään tuolla tommosella grilli. Meillä on tommonen grillijuttu, grillileipiä tehdä, että mä oon vuorullut täältä ulkopuolelta näitä leipiä ja vähän tossa on tomaattia ja kinkkua ja juustoja. Katsotaan mitä tästä tulee. Tää on sitä limpukkaleipää. Tehdään tämmöiset leivät nyt, että nyt ei tehnyt mielikään sitä, mitä eihän tehnyt juttuja. Että katsotaanpas mitä tästä tulee. Heippa. Siinäpä sitä on, eli siellä on tomaatit ja kinkkua ja cheddaria ja pannaan noista. Aha, putsataanpa tuosta sitten myöhemmin. Tuolla meillä on tommonen, onko se Krupsin tommonen grilli, että tehdäänpäs tämmöiset leivät tässä. Hetkinen vai. Niin, täälläpäs ne leivät pannaan tähän grilliin ja pannaan miksi meillä on tämmöiset paperit tässä? Sanopas. Eikö se ole sen takia, että pysyy tää grilli parempana, että puhtaampana. Jätetään tonne väliin noin ja katsotaan mitä sitten. Tosi ei nyt tehnytkään mieli sitä mitä me ajateltiin. Että me tehdään huomenna sitä mitä me ajateltiin eikä. Aina sitä voi niin muuttaa mielipidettä. Mutta hetkisen päästä katsotaan miltä ne näyttää sitten. Moikketi moi. Niin tämmönen grillikin on tullut hommattua, että Krupsi. Joo. Toi on ihan hyvä. Tää on se ihan oikea paniinigrilli. Paniinigrilli, että tää tosiaan kun käännetään vähän, niin tää niin tosiaan, niin tässä on nämä saranat tuolla takana, että niin. Tää mitenkään, että se on sarannut, että se... Niin, semmoinen perinteinen volvogrilli, mikä painaa kiinni, niin tulisi vaan kaikki täytteet välistä ulos. Niinpä, että tuo on todella hyvä, että katsotaan, että... Ja tähän tosiaan kannattaa panna nämä paperit tänne väliin. Pääsee vähemmällä grillin kuin boksauksella. Joo, toi on vähän niin huonosti tossa eessä, mutta ehkä se siitä. Ja kun pannee vähän sitä voita siihen pinnalle, leivän pinnalle, se tulee semmonen kiva rapsakka. Niin tulee joo. Pinta. Ei nyt tehnyt mieli todellakaan. Meillä oli tarkoitus tehdä, paljastetaanko me, sitä kebappirullaa. Huomenna tehdään kebappirullaa, nyt ei. Jotenkin, eihän me syötiin itse, meni ähkyy siitä leivästä. Ootko sä lääkkeessä muuten ottanut? Onko 2 samannäköisiä? Mitkä ne on? Ne on ne kolesterolilääkkeet. Joo, mutta sä oot lääkkeessä ottanut? Olen joo. Hyvä. Tomskuakin pantiin, se vähän tirisee siinä herranen aika. Onko se liian kuumalla toi? Tuossa on tommonen niinku... Toi juttu, joo. Joo, mutta hyviä näistä. Mä oon ihan varma, että tossa... Nämä on muuten käteviä sitten. Pannaan ne leivät sinne. Vinkki. Niin tämmöset ihan Meillä ei kahvia paljon juoda muuta kuin tuolla, mikä tuo nyt oli tuo kapselikeittimellä, niin tämmöiset on ihan käteviä tämmöiseen pikkunälkään, että niin. Voi laittaa tämmöisiin nämä jutut, että katsotaanpa sitten, että miltä näyttää hetken päästä. Moikki. Joo, moi. Tämä oli kyllä erittäin onnistunut ostos, eikö ollut, silloin kun ostettiin tämä. Me ollaan paljon tehty täällä, ei tullut vissiin esiteltyä tässä, YouTubessa ei ole tullut esiteltyä tätä, että tämä oli todella niin onnistunut ostos, että joo. On tehty paljon tämmöisiä leipuskoja, että kannattaa tosiaan panna nuo paperit tonne väliin, että niin. Helpommin selviää. Pienemmällä putsauksella taas. Joo. Mutta kohta näytetään miltä näyttää. Hetkinen vain, moikketi moi. Ja tulipa siitä hyvä. Maistetaanpas vähän makupalaa tästä testiä. Tätä hyvä on. Maistapa hyvät. Se limpukka sopii tämmönen erittäin hyvin, eikö? Kyllä. Joo. Tämä on semmonen makea maku. Joo. Mitäs sanot? Eikö tuo
6/5. 6/5, joo. Kyllä tää on 10/5. Joo. Täällä grillillä tällä tavalla. Tämmönen se pitäisi olla semmonen, eikö tää Niin. grilli? Että se tosiaan se, niin kuin näette, niin taittaa näin. Niin se menee näin, eikä suinkaan, että sitä tursuu kaikki. Herra mun siunaa varjeko, mitenköhän tuo mun kukka kärsii tossa? Niin paljon läpettä. Ei kai. Ei. Joo, että tämmönen se pitää olla, että se niinkö tulee. Kylmä ja veto se huonompi, kun ei se lämpö vissiin, niin on vaan kylmä ja veto. Se grilli pitäisi tämmönen nimenomaan olla tämmönen krupsin tyyppinen, eikö? Joo, tämmönen. Niin voi vaikka hampurilaiset panna sinne väliin ja vitistää, niin Ei. hyvää tulee. Mutta tälleesti. Nämä oli erittäin hyvää. Tomaatit välissä. Voihan ne... Sulla tuli vahinko. Paperia välissä. Joo, mutta siis tähän niinku... Aina sitä voi muuttaa niitä ruokasuunnitelmia. Eikö me syötiin itsemme ihan ähkyä siitä hienosta leivästä, niin... Tuoda leipä hullannut. Tuoda leipä hullannut, että ei me jaksettu enää sitten tehdä. Joo. Mutta huomenna ehkä. Kyllä me huomenna tehdään ne. Joo, huomenna tehdään. Mitä meillä oli? Kebappirullaa. Niin. Itse tehtynä. Kebappi suikallekin ostettu. Se oli sitä poutun. Hevosta. Hevosta ehkä. Mutta joo, näin. Mutta tällaista. Mennään nyt nautiskelemaan näistä grillileivistä. Mutta moikkati moi!